Videon katselijat, se on Pate Gamer täällä ja ensimmäinen video mitä mä teen YouTubeen. Joo, niin Agar.io video. En keksinyt mitään muuta peliä tähän, niin vaikka se on Agar.io tästä. Nyt pelataan Agar.io tämmöstä mobiiliversiota, minkä saa ladattua kaikille mobiililaitteille. Silleen en vaikka tabletille ja puhelimelle ja niin, kyllä sitä läppärilläkin pystyy pelaamaan internetissä ja tälleen. Mut nyt aloitetaan tää pelaaminen. Eli joo. No, joku sai mut heti eka. Tää ei anna mennä. Mennään nyt tänne sitten. Oi vitsi. Mä en oo syönyt, mutta joo. Pitää nyt syödä näitä palloja täällä. Ei saanut nuukaan syödä. Ei pitänyt sanoa, että silloin kun johtaa mua. No voi vitsi. Joo, mutta ei kai tässä. Kannattaa semmonen video katsomassa. FIFA 15 maalivahti tekee oman maalin. Niin se on aika siisti sillä kun se maalivahti potkaisee sillä jalalla ihan tahalta sinne omaan maaliin. Joo. No ei. Mitä sen kummempaa. Eli tää video taitaa olla tässä. Ihan kohta. Ja se on moro.